Mun mikkerit musten asukkaat, pian seuraksesi kohta saat. Käyttät viidakkoon ja mun kertomuksiin. Hellurei, tervetuloa mun kertomusten pariin. Pikkuruiset narkkarit ovat palanneet mummilaaksoon. Kamalaukku mukanaan. Mitä kamaa heillä nyt on mukanaan? Homo haluaa kamaa. Vitun pitkä matka. Vittu kun jäätää. Vittu niin jäätääkin. Homo. Homo Irviö kiittää ihanasta lahjasta. Minun lahja on ihana lahja. Homo Irviö. Homo Irviö on paskalle pörsäreitä. No niin, minä lähden tästä. Homo Irviö on valmiin. Vittu, meidän kama vietiin. Ken kuuseen kurkottaa se? Homo. Onko siellä hyperdildo? Onko se uusi malli? Vittu tästä. Homoa vituttaa, miksi homo ei osaa avata? Miksi näin? Ja vittu, kama paska, vittu, en mä päätä. Heureka. Se on tullut panidilta. Perseeseen. Ai perseeseen. Mä oon maailman kuulen mies. Mä tietää. Soitan poliisit. Ei milisä, ei. Homo miettii, että... Onko tämä dildo syötävä? Homo Irviö ei. Ei sattuu niinkun. Ei tämä ole laulava dildo. Minä palaan vielä. Muumirattila. Asylum. Noni, mitäs tää? Moi kaikki! Moi, mitä kuuluu? Meidän kamat vietiin. Kamat vietiin? Menkää sisälle, tyhmät! Mä luovutan. Meillä on huono olo. Mitä? Tuotteko kamaa meille? Noni, kamaa. Homo Hirviö varasti meidän kamalaukkumme. Ei kiinnosta. Haluan kamaa. Mut jos nyt ei ole kamaa? Haluan sitä silti. Haluan kamaa nyt heti. Kaikki kamat minulle nyt. Muumio mammalle ei saisi antaa kamaa. Olen varma tästä asiasta. Minä olen keisari. Missä ne kamat nyt on? Huonoa kamaa annan rekkakuskille. Rekkakuskilla on hyvä peräreikä. Helvetin homo. Homo Irviön kakkainen karva. Homo Irviö nauraisi skippurassa. Mistä sinä tiesit sen uskomut? Mä vaan tiesin. Wow. Mä olen ällistyttävä. Wow, tosi ällistyttävä nuuskamuikkunen. Wow, älä yritä nuolla mun persereikääni. Mä häivyn täältä. Heippa juntit. Minä hukuttaudun. En voi elää ilman kamaa. Minä tapan itteni. Onko hurjat viekkarit? Pakko saada kamaa nyt heti. Vitun petturi vedit kaikki kamat. Anteeksi. Sillä välin toisessa ulottuvuudessa. Mitä katsot? En tiedä. Jumittaako hän? Mitä ne tapahdu? Huonoa kamaa. Onko se huonoa kamaa? Se on huonoa kamaa. Paskaa. No niin on. Ne saivat selville, että se on huonoa kamaa.
Painutaan vittua täältä. Älkää menkö. Se paskapökele puhuu. Minä näen teidän sielunne. Minä kehityn. Minä kehityn. Mitä vittua? Mitä peijonia siellä tapahtuu? Kama toimii. Niin toimiinkin. Toimii hyvin. Voi pojat, kama toimii sittenkin. Ei varta, ei. Parempaa kokainoa. Että löydä. Oi. Pieruääniä. Palvelen tätä elämänsä loppuun asti. Siitä sait hemuli. Ja kiitos kun katsoitte tämän jakson. Taputetaan etukäteen näin ihan normaalisti. Yes, hyvä kama. Hyvä kama retrojakso. Yes. Kiitos kun katsoitte everybody. Ja nähdään seuraavassa jaksossa. No niin, hyvä. Yes, no niin. Moi.